Minun nimi on Kauko Helttunen ja ammatti on monitoimiosaaja, eli olen yrittäjä. No, Lauttasaareen itse asiassa päädyin sillä tavalla, että olin tämän alan edustajana ja silloin kun olin edustajana, niin olin päättänyt, että alan yrittäjäksi. Ja aina kun ajelin tässä Lauttasaaressa, niin katsoin ohi mennessä tätä liikepaikkaa ja ajattelin silloin, että tuo voisi olla erityisen hyvä liikepaikka, koska tässä oli ainoat pysäköintimahdollisuudet tässä Lauttasaaren tiellä. Ja sitten tämä oli tällainen niin kuin valoisalla kukkulalla tässä ja niinpä sitten kipikapin selvitin, että kuka on omistaja ja sitten vuokrasin tämän tilan ja siitä se yrittäjyys lähti sitten. Otetaan tästä tämä. Minulle heräsi kiinnostus kehystäjän ammattia kohtaan siitä, että tosiaan menin 67 vuonna jo, menin sitten jollekin vieraalle töihin ja se oli tämän alan tukkuliike. Ja siellä tukkuliikkeessä olin sitten, olin vähän aikaa niin kuin autokuskina. Sitten tulin, aloin sitten niin kuin edustajaksi siellä sitten, piirinä oli sitten Helsinki. Ja opin tuntemaan sitten tätä kehysalaa. Ja minusta kehystä minun tuoksu sinällään jo niin kuin on semmoinen miellyttävä. Ja se pani sitten niin kuin ajatuksen, että josko tässä itsekin alkaisi yrittäjäksi. Ja sieltä se ajatus on tullut sitten. Mulle sattui sitten tämmöinen sitten onni niin, että minut valittiin sitten vuonna 1996 valittiin vuoden yrittäjäksi. Ja sitten saatiin tämmöinen hieno kunniakirja. Eihän tätä yksin voita tämmöistä vuoden yrittäjäpalkintoa, että kyllähän se on koko perhe, koko yrityshenkilökunta, niin kaikillehän se kuuluu sitten se. Tässä on tytär ja miniä ja sitten minä ja tietysti rouvakin, mutta rouva nyt on eläkkeellä jo, että hän on osa-aikaeläkkeellä sitten. Ja nyt meillä on parasta aikaa täällä tämmöinen kehysharjoittelija Jussi, joka tuntuu hyvin, hyvin onnistuneelta. Haastavinta kai on sitten kuitenkin puhun nyt yrittämisestä yleensä ottaen. Se byrokratia, mitä niin kuin yrittämiseen luodaan, niin se on kaiken kaikkiaan se on haastava. Sen verran, että ei enää pysy kehykset. Jaha. Ja uusittaisiko me nyt saman tien kokonaan kehys, koska tämä on jo oikeastaan aikansa elänyt. Tämä on silloin 70. Kyllä kehyksissäkin on niitä trendejä. Ennen tehtiin sillä tavalla niin, että suurin piirtein metsästä kaadettiin puu ja se sahattiin ja se kuivattiin ja se höylättiin ja sitten se pinta käsiteltiin ja siitä tehtiin sitten se kehys. Viimeisen 30 vuoden aikana, ehkä 35 vuoden aikana, niin on enenevässä määrin tullut nämä tehdasvalmisteiset kehyslistat niin, että ne tulee määrämittaisina sieltä tehtaasta, eli 3 metrin tangoissa. Ja siitä sitten täällä kehystämössä sitten leikataan oikean mittaiset kehykset. Ja näin ottaen sitä vaikeaa käsityövaihetta, niin sitä ei enää ole. Kehystäjän ammatissahan tietysti on se käden taito. Se on tärkeää niin, että siis että käsi pitää olla vakaa ja ajatuksen pitää olla siinä työssä. Kyllä käsityö kaiken kaikkiaan, niin kyllä se ikävä kyllä, niin se on jotenkin katoavaa. Että tänä päivänä ei enää kouluteta ihmisiä käsityön taitoihin ja jos ei kouluteta, niin eipä kukaan oikein sitten niin kuin helposti lähde tälle alalle sitten. Kun minä siirryn eläkkeelle, mun tytär jatkaa. Tosi onnellinen, hyvä tilanne. Tämä on siis se paitateline siihen, pelipaitateline siihen kehykseen.